Oi, oi, oi! Ja tää on tuttua touhua tälle kamalle. Ai ai, miten voi olla ja siivet auki! Kymppisellä pelimiehellä. Ja seuraava helättää. Nyt helättää sitten Kotilaisen. Ja sen jälkeen Kotilainen vielä olisi yksi paikka. Puol Kotilainen, Peter Kotilainen. Ja sieltä lähtee laukaus ja pallo menee maaliin ja juuri ehtii tuo rangaistus loppua. Räsän ehtii. Jälleen kerran se tuttu kuvio. Peter Kotilainen lähtee. Kola. Kallo siinä pomppii nyt lavassa ja suoraan laittaa Jani Kukkola. Tuo pyörän ja siitä karat sisään. Peter Kotilainen 0. Aika jäätävä. Hattala menettää palloa ja nyt on Hattala käännyt paikka. Peter Kotilainen katsoo ja laittaa. Ja tässä Jussi Spanulainen käynnistää, Peter Kotilainen haistelee, odottaa laukoo ja 4-4. Nyt tulee sitten hakee laukausta. Suhanto Lahdelle, nyt on Bolliger Kotilainen kaksikko menossa. Karkuu ja Kotilainen lataa hatun täyteen. Jälleen nopea pystys. Korsin kanssa, kun Peter Kotilainen rankaisi. Tästä toiseen kulmaukseen voi heittää. Nyt lähtee heitto. Onko Kotilainen vielä laittamassa palloa? Kyllähän hän on! Sitten hyvin epätoivosta paikasta. Siihen koottelu on nyt ratkea, mutta siihen tulee kuitenkin se Kotilaisen ensimmäinen teho. Pelissä tehnyt tehot 4+10 ja nyt tulee paikka ja ei jätä Kotilainen tuollaista paikkaa. Tarkka
Iittola pelaa siihen Tuomas Iittolalle. Iittola laukkoon happeen puolustus peittää Ukkoselta. Hieno jatko ja sieltä pääsee puolestaan Peter. Selkeästi lähdetään pelaamaan ja kyttäämään kevään peli. Nyt Kotilainen sitten. Ja Kotilainen pistää happeen 1-0 johtoon. Aika Kotilaisen yrityksen pois, KRP:n puolustus ja sitten Kotilainen laittaa sinne. Ja Laasonen sen jälkeen pallon, Laasonen lähtee kiertämään, Alkki seuraa, Kotilainen lähtee laukomaan ja ensimmäinen tulee! Vielä on kova paikka, mutta ei mene. Tänään ei, no menee sinne yksi vielä ja nyt saa. Kouponen, Laasonen. Siellä olisi Petteri Kotilainen odottamassa ja Petteri Kotilainen saa pallon. Petteri Kotilainen laukoo ja Petteri Kotilainen laukoo. Tuomas Etavara merkki laukauksen. Kotilainen laukoo peli 3-1. Tässä ei tullut sitten enää KRP Petteri. Laasonen hieman sotkee pallon jalkojen Kotilainen. Lähteekö kantti kokeiluun ja lähtee kantti kokeiluun ja sitten se menee vasempaan alanurkaan jälleen. Tehtävänsä tasalla ja nyt sitten Kotilainen pääsee Laasonen. Tosiaan, kyllähän tämä on sitten kyllä ensimmäinen. Katsotaan, kyllähän Petteri Kotilainen maali.